Ja mennään seuraavaan tuotteeseen. Eikä mennä. Asus soikoon! Nyt lähtee! Heipä hei taas ja tervetuloa pitkästä aikaa tänne Jimsin videoiden pariin. Ja tällä kertaa meillä on nyt sitten taas Asuksen tuotteita kyseessä ja nyt on läpileikkaus sitten Asuksen hiiristä. Ja otetaan tästä ensi alkuun, meiltä löytyy Asus Strix Evolve pelihiiri. Ja sitten löytyy Asus ROG Spatha pelihiiri. Ja sitten vielä löytyy Asus ROG Pugio pelihiiri. Ja sitten löytyy vielä Asus Gladius ROG Gladius pelihiiri. Ja vielä löytyy sitten tietenkin Asus ROG Gladius 2 pelihiiri. Ja näistä sitten, kun ruvetaan katsomaan, niin otetaan yksi vielä täältä sivusta. Meillä on Strix Impact pelihiiri. Noin, semmonen kuuden hiiren pläjäys on nyt sitten tällä kertaa kyseessä. Ja katsotaan vähän millaisia ominaisuuksia mistäkin hiirestä löytyy. Ja tehdään semmonen pieni tutkielma joka ikisestä hiirestä. Ja tutusti taas pidemmittä puheitta rupeamme hommiin. Aloittakaamme tämä tutkielma tällä Strix Impact hiirellä. Ja tämä on sitten joukon pienikokoisin hiiri, eli menee sitten niille pienikätisimmille pelaajille. Tämä hiiri on näille, jotka eivät kaipaa mitään ylimääräistä, vaan haluavat perushyvän hiiren, niin tämä on valinta heille. Löytyy siitä Aura Sync-ominaisuus, eli tuo logo tuossa me sitten saadaan synkattua auran kanssa ja se siinä loistelee sitten eri efektein. Sitten tästä päältä löytyy tämä DPI Switch-nappi, missä voi sitten muuttaa tätä herkkyyttä haluamakseen. Hiiri on hyvin kevyt rakenteeltaan ja painoltaan, niin joten ei rasita sitten pidemmässäkään pelisessiossa. Seuraavaksi löytyy sitten tämä Strix Evolve-hiiri, mikä on sitten tarkoitettu molempikätisille. Ja hauskana yksityiskohtana tässä voi sitten vaihtaa tämän, koska tällähän hetkellä tämä on nyt tämä monikätisyysmalli, eli tämä on täsmälleen identtinen kummaltakin puolelta, niin tämän saa tarvittaessa sitten näillä näillä vaihto-osilla, mitä tulee tässä sitten paketin mukana, niin tämän voi näillä sitten muokata. No, laitoin sen nyt sitten vasenkätiseksi, mikä minulta ei niin kauhean hyvin onnistu, mutta siinä se nyt lepää mukavasti tuo vasen käsi. Ja sitten jos haluan tämän oikeakätiseksi, niin vaihdan nämä kuoret tästä vain näppärästi. Noin, ja nyt se on sitten siinä oikeakätiselle. Mitäs muuta hiirestä? Tästä hiirestä löytyy myös aurasynkki. Täältä löytyy tämä takaosan LED-valoja tänne sisälle hieman piilotettu myös. Hiirestä löytyy 8 kappaletta kustomoitavia nappeja, hiiren nappeja. Tämä kyseinen malli on sitten enemmän tänne valtavirran valinta ja sopii tosiaan tämän näiden vaihtokuorien ja tämän molempikätisyyden myötä sitten milten joka pelaajalle ja löytyy näiden kustomoitamien nappien ansiosta, niin eiköhän joka ikisen peliin löydy ne sopivat ominaisuudet tästä kyseisestä hiirestä. Seuraavaksi meillä on vuorossa ROG Gladius hiiri, ja tämä hiiri on sitten tarkoitettu tähän FPS-pelaamiseen, eli tällä taittuu CSGO sekä Overwatch-pelit. Tämä hiiri on tarkoitettu enemmän sitten oikeakätiselle, siis melkeinpä pelkästään, koska se on muotoiltu oikeakätiselle. Ja tässä tulee sitten mukana tällainen, joko tämä muovinen kaapeli, tai siis tällainen normaali muovinen kaapeli, tai sitten punottu kaapeli. Eli tässä voi sitten mielensä mukaan vaihtaa tähän tämän, millaisesta sitten itse pitääkään, millaisesta johdosta. Lisäksi tulee tällainen pieni pussukka, millä voi viedä tämän hiiren sitten näppärästi mukaan laneihin. Ja mukana tulee sitten 2 kappaletta Omronin kytkimiä, että voi vaihtaa tuonne hiireen sitten ne kytkimet, mitkä tuntuu siihen omaan käteen mukavammalta. Tästä yksilöstä ei nyt löydy sitten auraledejä, mutta täällä kuitenkin hohtaa tämä Republic of Gamers-logo täällä perässä ja sieltä rullan välistä paistaa tuollaista punaista valoa. Ja tästä päältä löytyy sitten myös valo, kun
säädetään tuota DPI:tä. Kyljestä löytyy kaksi kappaletta peukalonappeja. Ja johtokaan ei pääse karkaamaan kauhean helposti siinä pelin tuoksinnassa, vaan täältä löytyy sitten oikein lukitus, jolla tämä johto sitten saadaan irti, eli ei pitäisi ihan noin vain päästä senkään karkuun. Sitten on Rock Gladius 2, eli tästä Gladiuksesta hieman beefed up, eli siis Gladiuksen parempi isoveli. Ja tästä yksilöstä löytyy sitten muutama poikkeus tähän normaaliin Gladiukseen, kuten esimerkiksi nyt sitten RGB-valot siinä loistaa tuo ROG-logo ja täältä hiiren reunukset välkkyvät myös, ja myös pohjasta löytyy sitten, tai siis pohjasta sekä reunoilta, eli kiertää tämän koko hiiren tällainen oikein kivan näköinen LED-elementti. Ja sivusta löytyy tämä sniper-nappi, eli siinä kun tähdätään rautatähtäimellä tai kiikarilla, niin voi tuota sitten painaa ja näin ollen saada näppärästi hidastettua sen verran sitä kursorin liikettä, että tähtäys tapahtuu näin ollen tarkemmin eikä tule niin helposti sitten tällaisia äkkinäisiä nopeita liikkeitä siinä pelatessa. Tässä tulee myös mukana kaksi eri kaapelia, eli on tämä punottu kaapeli sekä tavallinen muovikaapeli. Tai tässä samanlainen lukitus täällä pohjassa, ettei johto myöskään pääse yllättäen sieltä irtoamaan. Mukaan tulee myös samanlainen pussukka kuin Gladiuksessa sekä vaihdettavat kytkimet sitten oman maun mukaan. Ja nyt menemme sitten seuraavaan tuotteeseen. Seuraavaksi vuorossa on Rock Bugio hiiri, ja tämä on sitten enemmän tällainen premium-luokan hiiri, ja tästä löytyy oikein korea valaisuelementti täältä takaa. Ja sitten on tutusti Rock-logo sekä nämä rullan reunukset. Tämä on nyt taas hiiri, mikä soveltuu sekä oikea- että vasenkätisille. Ja sitten siinä pelossa, jos vahingossa uskaltaa tai pelkää painavansa näitä sivunappeja, niin tässä mukana tulee tämmönen pieni boksi, minkä sisältä löytyy sitten tällainen setti. Eli siellä on myös vaihdettavat kytkimet, mutta sitten on nämä dummypalat, eli voidaan ottaa tuosta nuo sivunapit irti ja laittaa tämä sinne. Se oli juuri väärän puolen pala, laitetaan minne tuo. Noin, niin. No, pistin sen sitten juuri väärinpäin, eli oikeakätisellä minulla ei sitten ole ollenkaan peukalonappia, mutta voin tällä ulkosyrjällä kuitenkin paineskella sitten noita nappeja. Eli tarvittaessa kun pelailee, niin saa nämä napit piilon, ettei sitten vahingossa tule minkäänlaisia virhepainalluksia. Ja kuten tässä mainitsinkin, niin mukana tuli tosiaan tämä pieni säilytyskolmio tuolle Omronin kytkimille sekä sitten pussukka. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, on täällä sitten Rock Spatha hiiri, ja tässä on kyseessä sitten sekä langaton että langallinen hiiri, ja tämä on sitten premium-luokan MMO hiiri, eli siitä löytyy suhteellisen paljon sivusta sitten nappeja, mitkä on hyvin kustomoitamissa sitten tällaisen MMO-pelaamiseen. Ja kuten tosiaan mainitsin, tämä langaton hiiri, mukana tulee tämä boksi, mistä löytyy sitten kaikki nämä tavarat, kuten tämä punottu kaapeli, millä sitten tämän saa kiinni langallisella koneeseen. Sitten löytyy tämmönen työkalu, millä pystyy ottamaan tuon pohjan tuosta irti. Lisäksi mukana on taas vaihdettavat kytkimet ja sitten tämä itse latausasema, mikä toimii samalla sitten myös tänä langattomana yksikkönä, ja tämä hiiri sitten menee siihen näppärästi paikalleen, ja se on magneettinen, niin se lukittuu siihen oikein kivasti ja nopeasti. Hiirestä löytyy myös tämä, kuten monesta muustakin mallista, tämä aura-ominaisuus. Tässä se on tuolla hiiren sivujanappien raoista paistelee sitten eriväriset valot. Sitten on tämä Rock-logo ja hiiren
rullan sivuilla olevat valot. Tämä on sitten kooltaan suhteellisen tukeva hiiri, eli ja isokokoisemmalle kämmenelle sopiva hiiri. Kyllä tämä varmaan pienemmälläkin menee, mutta tämä on joukon kookkain yksilö. Sivunappejahan tässä on 6 kappaletta. 6 kappaletta, joten eiköhän sinne saa kaikki tarvittavat ominaisuudet sitten laitettua kiinni. Siinä oli nyt sitten nämä 6 kappaletta Asuksen ROG-hiiriä, ja siitä löytyy todennäköisesti joka ikiseen kätöseen se oikea malli. Mainittakoon tähän loppuun sitten vielä, että tämä suurikokoinen matto, mikä tässä hiirien alla on koko videon ajan ollut, on Asuksen Heath-hiirimatto, jolla hiiri sitten liikkuu sulavasti. Ja me lopetamme näihin kuviin ja tunnelmiin, joten se on ensi kertaan, eli morjens!